Hyvät huomennuspäivät taas kaikille mun kattoille. Me jatketaan SimCity osa 4 number 4. Ja ei oikein mitään muuta, jatketaan rakentamista ja SimCityn ihmeellistä maailmaa. Muistatteko mihin viimeksi jäätiin? Kaupunki on aika hemmetissä. Näettekö miten tää on kasvanut? Nice! Kaupatkin on alkanut kasvaa. Meillä tarvitaan työntekijöitä. Muuttautui, tulee kyllä. Mites vaan tää kasino nyt oikein tuottaa? 4600, se oli sen verran. Mikäs täällä? Joo, tää on tää tyhmä tehtävä. Taasko tää niinku tarjoilee tota? En mä tota kyllä halua tehdä. No niin, kadu taas. Rahtiasema. Se tuo ihan hyvin. Pitäisikö meidän jakeloautot 2? No se riittää ihan ok. Tulee asuntoja. Pitäisikö meidän oikeastaan lisätä tota tietä vähän päivittää siis. Asukkaitakin me tarvittaisiin johonkin taas ihan hemmetisti, jos me oltaisiin saada työntekijöitä. Mitäs olisi, jos täältä tekisi täysin? Nätin kiamuran. Ei. Olisiko meillä tätä massia, niin voitaisiin ehkä vähän päivittää näitä katuja. Tuossa on punaista. Tuolla on punaista. Tää ei ole vielä päivitetty. Tuonkin voisi päivittää, koska sinne menee toi esimerkiksi just tosta toi. Toikin. Mitäs muuta täällä on punaisella? Tuolla on toi. Anything else? Ei oikein. Voisi oikeastaan... Nää voisi kaikki päivittää tosta nää... Ne kasvaisi ne talot silloin. Happy Brosen toi 73%. Puistoja pitäisi lisätä. Tää voisi olla hyvä kyllä, mutta... Laitetaan tohon. Anna mut rakentaa pormestarin talo. Voi hemmetti, tällainenkin pitäisi niinku sitten johonkin lisätä. Pitäisikö se laittaa ainakin tänne? Tähän rakentoin taloja, niin... Laittaa... tohon. Tulee happinessi sinne. Olisiko meillä tää? Ei vielä yhtään oikein. Täällä on asia jostain. Kadut eivät ole turvallisia, palkkaa lisää poliiseja. Niin meillä ei ole, onko meidän poliisiasema yhtään? Meillä ei ole poliisiasema yhtään. Me tarvitaan sillekin muuten oma tila. Nyt harmi joudutaan tekemään tänne. Laitetaan se tohon nyt. Siinä menee nyt pari tollasta, mutta pari paikkaa tosta, mutta ei voi mitään. Ai niin, kun nyt meni vähän rahaa taas tohon. Sitä tonne toi viiritellä hienosti. Eli nyt meillä on poliisiasemakin. Tuolla menee varas. Vähemmin. Mitäs meillä on vedenkaa? 3,8 ylijäämä. Ei kun se oli sähkö. Anteeksi. Näitä tulee ihan hyvin vielä. Tässä kaupungissa tulee paljon kenties pormestarin pelejä sinne tuolla joukkoliikenteeseen. Mä en mä tiedä, kun se ei oikein mahu minnekin tänne. Jos tehdään lisää nyt tätä aluetta oikeesti. Voi hemmetti. Tehdään sitä lisää aluetta sitten. Tosta vaikka noin ja... Sitten lisätään vielä tänne tällainen pikkunyppylä.
Noin. Siitä tulee ihan, ihan sopivan netti. Sitten laitetaan asuinaluetta. Sinne tulee lisää asukkaita. Me silti tarvitaan. Tuotkin voisi oikeastaan nyt kun on, niin... Miten sitä onnistus täällä, jos me vedettäis tonne saakka tolla... Tolle. Ja sitten tännekin vaan lisää asukkaita. Noin. Looks cool, looks cool. Poliisiasemalla on jotain asiaa. Tämän kaupungin rikollisuus ei rikollisuus ei ole hallinnassa. Kenties voisit tehdä partioita tai jopa uuden poliisiaseman. Mitsi kun toi maksaa taas. Oh, sori, hei, mulla ei nyt... Siellä on yksi poliisiauto vielä vapaana, käyttäkää sitä vielä. Mulla ei nyt rahaa investoida teihin. Tai mitä se on se sana unkas siihen. Joo, ei kiitos. Toikin on tosi huono missioni. Katsotaas meidän budjettiin. Mikä täältä vielä? Täällä vielä poliisi tosi paljon pois tosta. Hallintokin vielä jonkun verran kyllä. Laskee kokeintoraa, voi hitto. Myöhemmin ehkä. Raha alkaa laskea. Nyt ollaan pikkasen niinku tällä hetkellä alhaalla tässä hommassa. Uhkapelihalli muuten tuottaa meille 10 000. Se on hyvä homma, että sieltä tulee rahaa sentään. Asukas, mitä me tää vaatii täällä? Työttömyyskin työntekijät enemmän, kaavoita tehdas tai kauppa. Kattokaa tätä! Mä oon muuten mennyt aika kusissa sitä hommaa. Tuossa on pelkkiä kauppoja tossa. Ei ihme kun täällä... Nyt vitsi, nyt niskasta kiinni, Ville. Kauppoja. We need those. Sitten mä oon meinannut muuten, kun mennään tänne. Voi vitsi, me tarvitaan kouluja ja sun muitakin vielä kaiken lisäksi. Mitä meiltä niinku puhuu? Poliisi on, meillä toi on. Jätehuolto meilläkin on. Meillä on kaikki niinku... Mä oon vaan miettinyt, että ei me nyt bussiterminaalia ehkä nyt silleen tarvita, mutta niinku kouluja meinasin myös, että niinku minne tän sitten laittaa. Mitäs olla aika hemmetin lähellä sitten jossain tässä niinku, että ihmiset pääsis oikeesti sinne. Pitäis varmaan laittaa tänne. Mä olisin oikeastaan ehkä, en mä tiedä pitäisikö mun laittaa nyt. Noin, sieltä tuli. Onko meillä noussut yhtään toi meidän? Ei, jos se nyt on samassa jostain syystä. Pitäisikö meidän lisätä? Pitäisikö meidän lisätä se? Taitavammat työntekijät kyllä tulis. Lisätäänkö nyt tänne? Antaa mennä tohon noin. Koulubusseja meillä on. Siis anna mus rakentaa koulubussipysäkki hyväksi. Mut nyt me tarvitaan se bussipysäkki. Ei kun niin, se tulee tosta noin. Okei, niinhän se onkin. Nyt se tungetaan näitä joka kolkkaa oikeestaan. Tulee paljon hymyä tulee.
tarvitaan aika lailla kaikki. Eiköhän toi ala riittämään jo. Noin, eiköhän se riitä. Bussia. Koulubussia voisi laittaa yhden vielä tohon lisää ja... Jep, nyt meillä on niinku se, että... Katsotaan nyt toi, kun te ette varmaan tiedä kyllä. Tervetuloa takaisin kouluun. Pormestarin lapset ovat kuin pieniä kukkia. Mikä ei tapahdu yhdessä, mutta jos sinulla ei kärsivällisyyttä, niin kukoistavat kyllä. Ja kun he kukoistavat ja saastuttavat vähemmän, tekevät vähemmän rikoksia ja perustavat huipputeknologiayrityksiä. Kyllä vaan. Mitäs täällä on asiaa? Mä veikkaan just tätä. Ei. En mä halua jätettä. Mä en nyt oo rahan perää. Mua ei voi ostaa rahalla. Yhäkään. Kattakaa, kun tuolla rakentuu jo isoja taloja tossa. Nätti. Nyt niitä asuinpaikkoja saisi rakentua lisää. Ei kun ei asuinpaikkoja, vaan kauppoja. Kaupungin talon päivitys on päivittäin. Hyväksymisluokituskin on 77%, nyt kun jakso on 73. Opetetaan, nyt alkaa mennä oppilaat, katsotaan kun niitä oppilaat menee sinne. Okei, nyt meillä on koulussa 118 opiskelijaa, tähän mennessä koko ajan lisääntyy vaan. Pieniä tulipaloja kaikkialla. On meillä yhtään raunioita? Ei. En mä tiedä, pitäisikö meidän lisätä yksi lisä tota talli tohon nytten. Niin. Kyllä vain, nyt meillä on... Nyt ei tarvitse lisätä nyt halleja, taas vähän aikaa. Sieltä lähtee uusi paljoaulio. Mitäs tää huutaa? Paljon terveysongelmia. Oh shit, paljon terveysongelmia. Ja me halutaan, että meidän pitäis poistaa toi yksi talo tosta sitten, jos... Noin. Nyt tuli rahat, niin lisättiin tollan yksi. Ei oo enää terveysongelmia sitten. Yritetään pitää kaikki mahdollisimman... hyvässä kunnossa.